Niin, vauhdin pulverit 9, 15 ja 21, ne on semmoiset pulverit, mitä toimii erittäin laajalla kelialueella. Erittäin tärkeää sen lämpötila, mitä käytetään voiteluraudalla. Se pitäisi olla vähintään 175 astetta lämpötila, kun se sulaa se fluori. Se on niin kuin se lähtökohta. Ja myöskin ne vahat, mikä on siellä alle, on oltava kovia ja mahdollisimman ohkainen se voidekalvo siihen alle, koska kuitenkin se kun lämmittää kuumalla raudalla, muuten se on riski, että liuuttaa se vaha siihen pintaan, jos siellä on liian paljon vahaa. Niin erittäin toimiva. Ysipulveri on vesikelille, likaisella lumella, erittäin kulutuskestävä, vaikka on likainen lumi vesikeli. Kestää vähän pakkasta, 3-4 astetta pakkasta kestää. Sitten tämä uusi 15 pulveri, mikä nyt on uutena niin kuin tänä talvena, semmoinen, joka on 0-5 uudella lumella on erittäin liukas. Sitten 21 pulveri, se on pakkaskille erittäin hyvä, mutta kuivalla lumella mennään jopa siihen aste pari pakkaselle. Se on tietysti